Tämmönen homma tässä menossa, kun on kertonutkin, että tässä meidän vanhassa ensimmäisessä mökkitontissa oli tunneli, jossa tuhannet ihmiset on käynyt sodan aikaa, kun jenkit pommitti, niin oli täällä pommisuojassa. Täällä ei ole varmaan 20 vuoteen tai varmaan siitä, onko sen jälkeen kukaan käynyt. Ja mä en uskaltanut yksin mennä sinne ja kukaan äijä ei ole koskaan. Nyt löytyi semmonen mies, joka uskaltaa mun se tänne ryömiä, että se on aika pieni nielu. Ja mä saan kuvia tuolta sisältä, että mä en pääse. Mä oon vähän isompi kuin toi kaveri, mutta niin katsotaan pääsenkö mä tänne sisään. Ja tää ei ollut edes kuulemma ahtaita. Tuonne päin mennään vaan vedemään. Let's go. Let's go, let's go. Täällä ei ole vissiin kukaan käynyt aikoihin, mutta tuolla on kyllä joku pullo. Kyllä täällä joku on käynyt, koska tuolla on ihan selvästi joku viinapullo tai limsapullo tai joku. On siellä joku käynyt. Miksei mennään vaan peremään. Ja me nyt hyvänen aika, kun ollaan tänne asti tultu, niin eihän me jätetä tätä tähän, mutta missähän ne 1000 ihmistä on mahtunut täällä olla. Tässä tuonne jatkuu vielä ainakin, mennään eteenpäin vaan. Let's go. Täällä on tämmönen joku, olisiko nukkunut joku täällä joskus. Tuossa on tämmönen nukkumasysteemi. Tässä seuraava, tämän jälkeen niin tulee vähän korkeampi kohta päästä. Äijä pääsee oikaisemaan selkäänsä. Tässä okei. Ei mennä syvemmälle. Katsotaan mitä tuolla on. Katso. Let's go. Tämähän on hieno, kato. Ei täällä lepakoitakaan näytä olevan yhtään. En tähän vielä 1000 ihmistä voinut mahtua. Tuosta lähtee alaspäin ja mitäs tuolla on? Näytäpä tuonne päin valolla. Varmaan tosta reiästä en mä noin pienestä mahdu. Mikäs tuolla on? Tuolla, tuolla päin. Ei mitään, tämmönen potelo. Joo, okei. Ei me tän pitemmälle päästä, koska mä en mahdu tosta reiästä sisään. Nämä paikalliset pienet vietnamilaiset on tietysti mahtunut vaikka mistä seinästä. Okei. Tommonen joo. Ei oo kultaa eikä hopeita eikä mitään semmoista täällä. Kyllä täällä joku on ollut, tuohon on tämmönen matto tuotu.